neuvoja. Neuvoja ja nyt mä taisin jakaa ihan väärän näytön teille, mutta korjataan asia. Tota, niin, maailma muuttuu, työ muuttuu ja myyntikanavat muuttuu, mutta verottaja pysyy ja verokysymyksistä ei päästä mihinkään, niin käydään niitä nyt vähän läpi. Tietysti kävi just niin, että kokeilessa sujuu oikein hyvin tämä ruudun jakaminen ja sitten kun aletaan tosi toimiin, niin ei enää sujukkaa. Toivottavasti näkyy nyt teille. Siellä on seuraava dia myös näkyy. Siinä on semmoinen näyttö, mutta Mulla muuten näkyy hyvin. vaan. Joo, siellä on tämä seuraava dia. Okei, onpa jännä. Jännä homma nyt. Näettekö Säännä te vaan. kuitenkin ihan ok? Ei se mua haittaa Ei, itse mun asiassa toi on näytöllä. aika pienellä toi tavallaan esitysdia, mistä puhut. Okei, no me otetaan sitten ihan Joo, mennään eri vielä tavalla uudestaan. jako. Joo, Mm, nyt. no niin, yes. Ja puhutaan nyt sitten verotuksesta nimenomaan taiteilijan näkökulmasta ja kuvataiteilijan näkökulmasta. Ja tietysti aihe on sillä tavalla ajankohtainen, että osalla toki on deadlineit jo mennyt, mutta osalla vielä tuloverotuksen osalta on sitten veroilmoituksen teko ajankohtaista. Tosiaan käydään tässä ensimmäisessä osiossa nyt ihan tätä tuloverotusta läpi, mikä on se yleensä kuvataiteilijan niin kuin todennäköinen verotuksen muoto ja sitten loppupuolella arvonlisäverotusta ja jos ehditään, niin vähän sivutaan laskuttamista, mutta enimmäkseen pysytään täällä verotuksen puolella. Ja me ollaan tosiaan Taidemaalariliitossa on pitkä historia taiteilijan verotusasioissa, että meillä on aina ollut vähän omaa oikeudellista neuvontaa ja nämä taiteilijan verokysymykset on yksi keskeinen osa sitä meidän neuvontaa sen takia, että taiteilijan verotukseen liittyy poikkeuksia vero-oikeudessa, jotka sitten ei aina välttämättä verottajalta kysymällä tule ihan oikeita vastauksia, koska se edellyttää niiden sääntöjen tulkintaa ja sen takia usein sitten selvityspyyntöjä joudutaan tekemään ja välillä ihan hallinto-oikeuteen asti valittamaan, mutta toistaiseksi ne on aina oikeasti kyllä aika hyvin sitten ojennut. Mutta lähtökohtana siis verotuksessa aina on se, että tuloista maksetaan veroja ihan riippumatta tulolajista ja toiminnasta, niin verottajalle kuuluu ilmoittaa kaikki tulot ja maksaa niistä tuloveroa. Poikkeuksena on tietysti verovapaat apurahat, mutta nekin sinne ilmoitetaan. Puhutaan myöhemmin apurahojen verotuksesta vähän lisääkin. Ja kun puhutaan kuvataiteilijan verotuksesta, niin poikkeuksena sitten ikään kuin palkansaajien ja elinkeinoharjoittajien verotukseen on se, että me puhutaan niin sanotusta muusta tulonhankkimistoiminnasta, eli sitten freelancerin verotuksesta. Ja taiteilija voidaan sen lisäksi, että pidetään ammattilaisena, niin voidaan sitten pitää myös harrastelijana tai sitten elinkeinotoiminnan harjoittajana, jolloin sitten sovelletaankin elinkeinoverolakia tuloverolain sijasta. Katsotaan kohta vähän, että miten ne eroavat toisistaan ja miten kannattaa verolaji valita. Mutta periaatteena verotuksessa on siis se, että oli ikään kuin tulonhankkimistoiminta mitä tahansa, niin verotettavan tulon hankkimisesta aiheutuvat kulut saa aina vähentää siitä tulosta. Yleensä siis suoraan tulolajeittain niin, että tietystä toiminnasta aiheutuvat kulut vähennetään sen nimenomaisen toiminnan tulosta, mutta taiteilijan työ on tähän tieteilijän työn lisäksi poikkeus, jolloin pystyy kohdentamaan ikään kuin muuhunkin tulonlähteeseen. Ja kun puhutaan verotettavasta tulosta, niin silloin on kyse aina siitä käteen jäävästä tulosta. Eli jos nyt sitten vaikka 1 000 eurolla myy taidetta ja sen kulut on 300 euroa, niin vasta se 700 euroa on sitä verotettavaa tuloa. Ja tosiaan sitten tulot ja kulut aina käsitellään sen vuoden verotuksessa, jonka aikana se on maksettu, eli kassaperiaatteen mukaisesti.
Toki sitten tietyissä tilanteissa voidaan tehdä kustannusvarauksia seuraavalle vuodelle, mutta pääsääntönä on se, että kun lasku maksetaan, niin sinä vuonna sitten sitä rahaa käsitellään verotuksessa. Sitten kun me puhutaan taiteilijaverotuksesta, niin me pyöritään tuolla henkilökohtaisen verotuksen piirissä, eli tuloverolain piirissä, ja sitten joidenkin taiteilijoiden osalta elinkeinoverolain piirissä. Ja vaikka esimerkiksi apurahoista maksetaan maatalousyrittäjän eläkemaksua, niin ei mennä kuitenkaan sitten verotuksessa sinne sektorille. Ja yleensä siis puhutaan tuolta ansiotuloista eikä pääomatuloista. Ja nyt sitten siihen, että kumpi verolaki, tuloverolaki vai elinkeinoverolaki on sitten ikään kuin se oikea verolaki taiteilijoihin, niin se riippuu vähän siitä toiminnasta ja sen laajuudesta ja sen moninaisuudesta. Se ei niinkään liity siis siitä, että onko Y-tunnus tai ei, vaan yleensä sellaisella taiteilijalla, jolla pääasialliset tulot on esimerkiksi palkkatuloa tai tuloa ja apurahatuloa, jotain muuta kuin myyntituloa, niin silloin yleensä sovellettavaksi tulee tuloverolaki siitä huolimatta, että taiteilijalla olisi vaikka Y-tunnus ja toiminimikin, niin voidaan soveltaa koko tulonhankkimistoimintaan sitten tuloverolakia, jolloin sitten meillä on laissa poikkeussääntö tuloverolain 31 pykälän 1. momentin 4. kohta, joka antaa tosiaan tieteen ja taiteen ammattimaisille harjoittajille mahdollisuuden vähentää kulujaan niin kuin muistakin tulonlähteistä kuin siitä kyseisestä toiminnasta, jolloin ne taiteellisen toiminnan kulut voidaan vähentää palkkatulosta tai myös niin kuin sosiaaliturvatulosta, jolloin se on edullisempi ikään kuin verolaki sovellettavaksi sellaisessa tilanteessa, että se oma taiteellinen toiminta on tappiollista, niin kuin se valitettavasti monilla taiteilijoilla vähintäänkin joinakin vuosina on. Se on huomattavasti yksinkertaisempaa, on vain yksinkertaisten muistiinpanojen muistiinpanovelvollisuus, ei tarvitse tehdä tuloslaskelmia eikä tarvitse kirjanpitäjää. Ja tämä ei myöskään ole siis riippuvainen siitä, että onko arvonlisäverovelvollinen vai ei. Mutta vähän vähemmän byrokratiaa, kerran vuodessa ilmoitetaan muistiinpanojen mukaan. Sitten tulot ja pystyy ikään kuin hyödyntämään ne kulut täysmääräisesti verotuksessa. Mutta sitten jos tosiaan lähes kaikki tulo tai pääasiallinen tulonlähde on myyntitulo tai laskutettava tulo ja on sitten yritys tai toiminimi, niin sitten kannattaa kuulua elinkeinoverolain piiriin, mutta silloin siis tulot ja menot kohdennetaan niin kuin siinä niin kuin taiteellisen toiminnan kulut kohdistuu vain taiteellisen toiminnan tuloihin. Toki sitten voi alijäämähyvitystä hakea tappiollisista vuosista siellä tuloverolain puolella, mutta se ei ole yhtä tehokas verotuksen keino kuin tämä suora kulujen vähentäminen. Ja toki sitten elinkeinoverolaki mahdollistaa vähän enemmän verosuunnittelumahdollisuuksia, mutta se vaatii sitten myös ammattitaitoa ja tosiaan sitä kirjanpitovelvollisuutta. Ja kyllä me kaikille niin kuin suositellaan, ketkä EVL:n piirissä toimii, että sitten otetaan ammattimainen kirjanpitäjä sitä tekemään, koska kirjanpitolaki on kuitenkin aika tarkka nykypäivänä. Ja todella ne taiteellisen toiminnan kulut käsitellään sitten suoraan siinä samassa tulonlähteessä, eikä niitä enää voi vähentää palkkatulosta esimerkiksi. Ja sitten tässä tämä rajanveto on vähän häilyvää, mutta käytäntö on aika lailla se, että silloin kun taiteilija perustaa toiminimen, niin verottaja kyllä aika hanakasti ohjaa sinne elinkeinoverolain piiriin, ja silloin pitää olla vähän niin kuin hereillä, että hei, mä oon alkamassa tekemään tämmöistä toimintaa, että mulla on täällä yksi pieni julkisen taiteen hanke tai että mä tuun pitämään pari työpajaa vuodessa, että mun pääasiallinen tulonlähde on edelleenkin muu kuin tämä yritystulo, että mä en kuulu elinkeinoverolain puolelle, vaan tuloverolain puolelle. Siellä aina välttämättä asiakaspalvelussa ei ole ihminen, joka ymmärtää tämän asian, niin täytyy olla tietoinen omasta oikeudestaan pysyä siellä TVL:n puolella. Ja sitten vaikka olisikin ollut oikeasti tuloverolain puolella, mutta sitten vaikka verottajan mielestä näyttää, että sitä myyntituloa on tosi paljon, niin ne saattaa niin kuin ruveta sinne elinkeinoverolain puolelle. Mutta silloin heidän täytyy kuulla
asiakasta ja sitten sieltä tulee ikään kuin kuulemiskirje, johon sitten pitää selittää, että tämä on poikkeusvuosi ja mun pääasiallinen tulonlähde on edelleenkin muu kuin tämä yritystulo ja mä haluan pysyä tuloverolain puolella. Mutta ratkaisevaa ei siis tosiaankaan ole mikään Y-tunnus tai velvollisuus, vaan se tulojen kokonaisuus. Ja nyt sitten tavallaan tämä tuloverolain 31 pykälän eka momentin 4 kohdan poikkeussääntö koskee ammattitaiteilijaa, ei harrastajataiteilijaa. Ja nyt sitten se ammattitaiteilijan määritelmä verottajan silmissä on tietenkin selkeää silloin, kun toimeentulo tulee puhtaasti taiteesta, eli myydään teoksia ja saadaan siitä tuloa, niin sellainen on verottajan silmissä taiteilija. Verottaja ei ota taiteen laatuun tai tasoon kantaa, vaan silloin kun ansiotuloa tulee, niin silloin on ammattilainen. Mutta on myös toinen tapa tulla tulkituksi ammattilaiseksi. Ja se on se, että vaikka ei kerry tuloa taiteilijana, niin ammattilaiseksi tulkitaan sellainen henkilö, jolla on ammattitaiteilijan koulutus taidealan oppilaitoksesta. Ja sitten että hänellä on aktiivista näyttelytoimintaa, eli niitä teoksia esitetään julkisesti ja ne on periaatteessa myytävissä. Ja on saanut vaikka apurahoja ja tunnustuksia ja sitten on taiteilijoiden ammattijärjestön jäsenyys. Eli kuvataiteilijoiden kohdalla se tarkoittaa, että kuuluu johonkin Suomen taiteilijaseuran alaisista liitoista, mikä esimerkiksi Taidemaalariliitto on. Tapa tulkita ammattitaiteilijuutta perustuu lainvalmisteluaineistoon ja sitten se on vahvistettu korkeimman hallinto-oikeuden ennakkotapauksella, joka on ihan ennakkotapaukseksi kirjattu vuonna 2009 ja siinä vahvistetaan siis se, että tämmöiset taiteelliset ansiot käy yhtä hyvin osoituksena ammattimaisuudesta, eikä ammattitaiteilijan tarvitse lainkaan niin kuin saada tuloa siitä työstään, kunhan hänellä on vakaa ansiotarkoitus, mutta että taiteilijan työ on niin arvaamaton, että ei voi ikään kuin taata sitä, että tuloja tulee ja toisaalta, että taiteella on muita sellaisia yhteiskunnallisia arvoja, että sitä pitää pystyä ammattimaisesti toteuttamaan ja kulut vähentämään, vaikka se olisi jatkuvasti tappiollista toimintaa, koska joskus yhteiskunnalliset olot esimerkiksi on sellaiset, että on välttämätöntä tehdä myös kriittistä taidetta, jolla ei ole kaupallista potentiaalia. Ja se tosiaan, että mitä väliä sillä on, niin harrastelijaa verotetaan tuloverolain mukaan, mutta hänellä ei ole siis mahdollisuutta vähentää niitä taiteellisen toiminnan kuluja muista tuloista, vaan pelkästään siitä teosmyynnistä. Mutta harrastajanakin voi siis vähentää, mutta vähän rajoitetummin. Sitten niillä, ketkä ammattilaisena vähennetään sillä poikkeussäännöllä, niin sitten on oikeus myös muista tuloista vähentää. Ja koska taiteilijan työ ei lopu yleensä ikinä, vaan sitä harjoitetaan hautaa asti, niin myös eläke voidaan vähentää kulut. Ja ne sitten vähennetään automaattisesti sieltä muista ansiotuloista. Ja siinä vielä muistutuksena se oikeusohje. Ja tämä tosiaan siis tarkoittaa sitä, että taiteilijuus ei edellytä joka vuosi eikä välttämättä moneen vuoteen tuloja, saatikka sitten voitollisuutta, mutta pitää olla se vakaa tulon hankkimispyrkimys. Eli jos verottaja kysyy, niin sitten ansiotuloa on kuitenkin ollut tarkoitus hankkia. Ja tosiaan tässä oikeustapauksessa, mihin viittasin siinä korkeimman hallinto-oikeuden ratkaisussa, niin siinä oli kyse siis pitkään eläkkeellä olleesta taiteilijasta, jolla oli pitkä tappiollinen kausi eikä tainnut olla oikeastaan myyntiä vuosiin, mutta siinä vahvistettiin siis tämmöinen linja, että tämä sääntö koskee myös sellaista taiteilijaa, joka ei ole onnistunut tuloja saamaan vähän aikaa, mutta aktiivisesti edelleenkin harrastaa, niin kuin, ei harrasta, vaan siis ammattimaisesti harjoittaa taidetta ja esittää julkisesti sitä työtään, niin silloin se, että on sitten eläkeiän saavuttanut ja saa eläkeetuutta, niin ei ole este vähennyksille. Mutta tämä on asia, mistä me vuosittain joudutaan vähän valittamaan. Sitä koetellaan. Mutta mennään sitten siihen ihan toimivan taiteilijan käytäntöön, että mitä saa vähentää. Niin taiteilija saa kyllä vähentää aika lailla niin kuin kaikkea, mikä ei ole niin kuin
elantokustannusta, vaan sellaista kulua, millä on suora yhteys työskentelyyn. Eli työhuonekulut, siinä on toki tapahtunut nyt tänä vuonna verolain muutos. Mä nostan sen vielä tuossa erikseen esiin, mutta yleensä on saanut joko kaavamaisesti vähentää tai sitten tosiasiallisesti kulujen mukaan siitä riippumatta, että onko elinkeinoverolain vai tuloverolain piirissä, mutta nyt sitten tästä vuodesta alkaen työhuonekulut, jotka on kodin yhteydessä ja taiteilija toimii tuloverolain piirissä, niin saa vähentää vaan kaavamaisena 980 € vuodessa kuluna, ei enää tosiasiallisesti mukaan, mikä on tietenkin katastrofi niille taiteilijoille, jotka on tuloverolain piirissä ja asuu vaikka niin kuin taiteilijatalossa, jossa on iso työhuone, jonka kustannukset on merkittävä osa vuokraa. Ja tähän tietysti niin kuin ollaan muutosta hakemassa, koska tässä on tapahtunut selvästi myös lainvalmistelussa ikään kuin väärinymmärrys. Ja sitten kaikki materiaalit ja tarvikkeet, tietoliikennekulut, mutta siinä kannattaa varautua siihen, että jotain ohjelmistoja saattaa joutua verottajalle pemaan, että ihan kaikki ei välttämättä läpi mene, jos sitä yhteyttä ei löydy nimenomaan siihen taiteelliseen toimintaan, sit varsinkin jos tuloverolain puolella vähentelee. Ja totta kai kaikki näyttelykulut. No provisiot harvemmin kiertää oman kirjanpidon kautta, vaan ne ikään kuin ei koskaan tulekaan taiteilijalle, vaan menee suoraan näyttelyjärjestäjälle tai teoksen välittäjälle, mutta jos ne jotenkin kiertäisi, niin ne voi vähentää. Ja ammattijärjestöjen jäsenmaksut. Toinen muutos on vielä epäselvää, että sinne verolain esitöihin on nyt kirjattu melko laaja käsite ammattijärjestöille. Aikaisemmin sen on saanut vähentää AY-maksut ja AY-maksujen verovähennyksen oikeuden piti poistua ja nyt sitten siellä verolaissa onkin laajennettu tämmöisen niin kuin järjestön käsitettä melko laajaksi. Me lähdetään siitä, että taiteilijajärjestöt eivät ole sellaisia, mutta raja on aika epäselvä tällä hetkellä, niin sitten nähtäväksi jää, että mihin se raja sitten lopulta asettuu. Ja sitten jos te käytte ikään kuin, ammatillisen osaamisen ylläpitämiseksi ja vahvistamiseksi katsomassa näyttelyitä, hankitte ammattikirjallisuutta ja muuta, niin se on verovähennyskelpoista. Samoin silloin, kun te vakuutatte työvälineitä tai taideteoksia, niin te voitte ne verotuksessa vähentää. Ja sitten jos on selkeitä työ- ja opintomatkoja, joita on esimerkiksi selkeästi tietenkin sellainen, että te menette ripustamaan näyttelyä jonnekin tai te menette jotenkin perehtymään kohteeseen, johon te teette taidetta tai te menette valokuvaamaan jotakin tiettyä paikkaa, niin ne on tietenkin työmatkoja. Tai sitten jos teidän pitää matkustaa Roomaan katsomaan jotakin vanhoja maalauksia ja rakennuksia, ne on teidän taiteen lähtökohta, niin se on silloin työmatka. Mutta kauheasti ei kannata yhdistää vapaa-aikaa ja työaikaa matkoilla, koska silloin se verottaja kyllä kiinnittää siihen huomiota ja ei välttämättä sitten hyväksy, jos näyttää siltä, että ei olekaan ollut kyse aidosta työmatkasta. Eli pitää valmistautua perustelemaan ja osoittaa se yhteys siihen työhön. Mutta tietenkin esimerkiksi residenssimatkat ja muut tämmöiset on selkeästi työmatkoja sitten, jos se toiminta siellä sellaista on. Ja sitten sellaiset koulutusmenot, mitkä ei ole tutkintoon johtavaa koulutusta, vaan jonkunlaista ammattitaidon vahvistamista, niin ne on aina vähennettävissä. Mutta sitten kaikki semmoinen tavanomainen elämiseen liittyvä meno, niin sitä ei voi vähentää mikä liittyy vaikka kodin remontointiin tai ihan ruoka ja vuokra ja muita kustannuksia. Ja osittain tähän niin kuin elämisen kulujen ja työskentelyn kulujen epäselvyyteen liittyy nyt tuo ulottuminen sitten myös taiteilijoihin sen muutoksen, että sitä vähennystä niin kuin kavennetaan. Mutta taiteilijoiden kohdalla kyllä aika usein ne työhuoneet aidosti on työskentelyyn, eikä niitä voisi asumiseen käyttää, joten se on vähän hassua, että se sinne ulotettiin. Tai olisi jopa vaarallista asua niissä tiloissa, mitkä on kodin yhteydessä, että ei sinne kyllä niin perheenjäseniä nukkumaan laiteta tai ruokapöytään raivata. Mutta muistiinpanoja pitää, koskee siis sekä tuloverolain nojalla verotettavia ja totta kai sitten elinkeinoverolain puolella pitää olla ihan kirjanpito, mutta otatte siis tavaksi
ottaa kuitit talteen, ottaa heti valokuva, siirtää Driveen, numeroida ne tositteet ja sitten pitää muistiinpanokirjaa, jossa on päivämäärä, sitten se tositenumero mielellään ja sitten se meno ja vähän, koska on tosi vaikea vuosien päästä muistella, että mitä ne olikaan, niin kirjoittaa vähän ylös, että mistä tulosta ja menosta oli kysymys. Koska verottaja voi siis pyytää teidän muistiinpanoja 6 vuotta taaksepäin, niin välttämättä te ette enää muista, että mikä se yhteys teidän työskentely nyt olikaan, jos te olette ostanut vaikka pullataikinaa installaation tekoa varten, niin se voi vähän kysymyksiä aiheuttaa ja sitten on hyvä olla muistiinpanot tallessa. Ja siinä vielä kertausta niistä tulleista muutoksista, mitkä saattaa sitten, jos tämä työhuoneasia esimerkiksi voimaan jää, niin sitten jos kovin on suuret työhuonekustannukset, niin sitten voi olla kannattavampaa siirtyä sinne elinkeinoverolain puolelle, jossa sen edelleenkin saa tosiasiallisena kuluna vähentää. Mutta tähän toki on vaikuttamistyö käynnissä. Se vahinko sieltä korjattaisiin. Mä nopeasti, koska verosesonki on parhaimmillaan, niin vilautan vielä tämän osion päätteeksi tästä näitä omaveron kohtia, minne ne tulot ilmoitetaan, koska tässä aika usein tapahtuu haksahdusta ja tulee ilmoitettua 2 kertaan tuloja, joista sitten verottaja yleensä rankaisee pienellä seuraamussakolla, vaikka se olisi tehty ihan vilpittömässä mielessä. Kun tämä ei ihan hirveästi ohjaa tämä omaveron sivusto siihen, että mitä missäkin ilmoitetaan ja muuta, niin taiteellisen toiminnan kulut siis ilmoitetaan tuolla muut tulot kohdassa muiden kuin palkkatulojen tulonhankkimismenona. Tulonhankkimistoimintana ja nimenomaan tuolla muut tulot alla. Ja sitten se kohta, mihin niitä vähän vahingossa menee, niin on sitten semmoinen muiden kuin palkkatulojen tulonhankkimismenot, joka on eri paikassa. Mutta oikean paikan siis tunnistaa siitä, että kun sinne sitten täppää tulonhankkimistoiminnan, niin sieltä aukeaa semmoinen tutun näköinen valikko, missä on nämä materiaalit ja tarvikkeet ja työvälineet ja työhuonevähennyksen määrä ja muut menot. Ja sitten siellä on myös noin matkakulut ja poistot ja muut ja niille oma paikkaansa, mihin ne laitetaan. Ja työmatkoista vielä, että muistakaa laittaa aina ihan kellonajalla ylös, että milloin se matka alkaa ja milloin se päättyy, koska se vaikuttaa sitten siihen, että minkälaisen päivärahavähennyksen te saatte siitä tehdä. Te saatte verottajan ohjeiden aina, kannattaa siis tarkistaa voimassa olevat sen vuoden päivärahasummat ja mitä ne on, niin kuin, että jos te matkustatte ulkomaille, niin mitä ne siinä maassa on. Niin matkan kestosta riippuen niin saa vähentää laskennallisia elantokustannuksia päivärahoina. Ja matkat tosiaan sen kulun mukaan vaikkapa matkalippuina, tai sitten jos on ihan pakko kulkea autolla, niin autolla. Älkää sotkeko keskenään näitä työmatkakustannuksia, jotka te ilmoitatte muina tulonhankkimiskuluina, ja sitten niitä kodin ja työpaikan välisiä matkoja, jotka ilmoitetaan siellä omassa kohdassaan palkkatulon alla koska työpäivän sisäisiä matkoja. Niitä matkoja, jotka yleensä sitten palkkatyössä oleville työnantaja kustantaa, mutta te saatte ne vähentää verotuksessa, kun te teette ne omalla kustannuksella. Ja tältä näyttää se paikka, missä niitä ilmoitellaan. Ja sitten poistoista vielä, että jos te hankitte jotakin, mikä kustantaa yli 1 200 € kerralla ja sen käyttöikä on todennäköisesti vähintäänkin 3 vuotta, niin sitten te vähennätte siitä aina niin 25% kerrallaan, ette suinkaan koko sitä summaa, ja niille oli tosiaan se oma paikkansa siellä. Ja sitten apurahat verotuksessa. Siellä yleensä lomakkeella jo näkyy se verovapaa apuraha verovapaassa kohdassa silloin, kun valtio tai kunta tai seurakunta tai muu julkisyhteisö sen myöntää. Ja sitten veronalaisissa apurahoissa näkyy yksityiseltä saadut apurahat, vaikka ne onkin verovapaita sitten siihen kulloisenkin vuoden taiteilija-apurahan summaan asti. Eli kun valtion apuraha on
verovapaata viime vuonna tuonne 26 671 euroon asti, niin jos te olette saaneet yksityiseltä apurahan, niin se on tuohon rajaan asti myös verovapaa ja veronalaista sitten vasta ylimenevältä osalta. Ja työskentelyapurahaan ei siis kohdenneta mitään kuluja, ja koska se on verovapaa, niin ei siis kannata, vaan te saatte sen verohyödyn kohdentamalla ne palkkaan tai eläkkeeseen. Ja sitten taas kohdeapurahaan kulut kohdistetaan ja niitä ei sitten enää uudestaan tietenkin vähentää siellä muissa kuluissa. Siellä on siis omaverossa oma paikkansa sille. Ja nyt kun tässä oli vähän tämmöinen niin kuin digitalisaation näkökulma piti olla tässä luennolla, niin se tulee sitten siinä seuraavassa osiossa, kun siirrytään arvonlisäverotukseen, koska silloin kun käsitellään työtuloja, niin sillä ei ole ikään kuin mitään väliä, että tapahtuuko se bittiavaruudessa se taide vai onko se fyysistä. Se on tuloa kuin tuloa, mutta totta kai sitten, että jos tulot on esimerkiksi kryptovaluuttaa, niin ne vaan muutetaan sitten euroiksi verotusta varten sen maksuhetken arvon mukaan. Mutta muuten siis kulut ja tulot vähennetään ihan samalla tavalla kuin analogisessa maailmassakin. Mutta sitten se ero verotuksessa digitaalisen ja ei-digitaalisen välillä tulee tuolla arvonlisäverotuksessa aika vahvasti esiin. Ja toki sitten se arvonlisäverolain aika konservatiivinen käsitys taiteesta saattaa vaikuttaa myös ikään kuin verottajan tulkintaan siitä, että mikä on taiteen tekemistä. Mutta nyt mä taisin ehkä vähän ylittää tämän ensimmäisen session, mutta varmaan on vielä aikaa kysymyksille. Kyllä vain, Elisa. Ja kiitos. Onko chatissa kysymyksiä? Vielä ei ole kysymyksiä. Olkaa hyvä kysymyksiä chattiin tästä ensimmäisestä hyvin ajankohtaisesta teemasta. Ja tutun näköisiä omaverovärejä siellä vilahteli. Ja ensimmäiseksi niin itse kyllä vaikka näitä on tehnyt vuosikausia, niin kertausopintoja näitä. Ne vuodessa aika helposti unohtuu. Joo, juuri näin siinä käy. Se on sama paniikki. Tuossa tuli mun mielestä ihan mukava käytännön ohje, että skannaa se kuitti ja driveen tee joku Exceli. Näin ymmärsin. Miten sä, onko se paras tapa? Vielä kysyn. No kyllä se varmaan on, tai tietysti sitten vielä parempi, jos kuitin saa sähköpostiin ja sitten se on siellä ja sieltä helppo siirtää, mutta aina niin ei ole, mutta kyllä se kannattaisi melko lailla heti tehdä, koska itsehän en tee niin kuin opetan, vaan kaivelen sitten niin kuin, tai no enää en harjoita kuvanveistäjän toimintaa, mutta keräsin sitten kuittisilppua ja valottuneita kuittikopioita taskuista ja autohanskalokerosta ja työhuoneen nurkista ja eihän ne tietenkään tallessa sitten enää kaikki ollut. Saatiin, että olisi aina muistanut, että mitä kulua ne nyt oikeastaan onkin. Ja itse olen ainakin voittanut 2 kertaa satunnaisarpajaisissa ja päässyt tekemään sen niin kuin laajemman selvityksen verottajalle ja toimittamaan kaikki kuitit, niin helpottaa elämää kummasti, jos sen on tehnyt silloin vuoden mittaan ja kaikki on valmiiksi ojennuksessa, kun sitten se heinäkuinen kuittitalkoosessio ja niiden järjesteleminen verottajan varten, niin en suosittele, vaan suosittelen, että tehkää niin kuin opetan eikä niin kuin itse elän. Juuri näin. Hyvin tuttu kuvaus tästä hässäkästä tässä tähän aikaan vuodesta. Siellä on nyt hyvä kysymys chatissa. Näetkö sä, Elisa, sen sieltä? Pitää varmaan lopettaa tämä jako, että mä näen. Joo, lopetetaan jako hetkeksi. Mm. Siis kun on työskentelyapurahalla, niin siihen ei kohdistu mitään kuluja. Niin. Tästä ei nyt selviä, että oletko sä elinkeinoverolain vai tuloverolain puolella. Mutta mun mielestä niin kuin, tämä on hankalaa, koska eihän se taiteellinen toiminta, jos on toiminimi ja sit saa työskentelyyn apurahan, niin eihän ne ole niin kuin erillistä toimintaa, mutta apurahan voi saada luonnollinen henkilö eikä oikeushenkilö, niin sitten se työskentelyapuraha tulee itselle ja se niin kuin käsitellään henkilökohtaisessa verotuksessa ja siihen ei mitään kuluja kohdenneta, niin silloin sä kohdennat ne niihin
niin kuin siihen taiteellisen toiminnan muuhun tuloon, joka sitten voi jäädä tappiolliseksi. Siitä sitten voidaan kirjata seuraavalle vuodelle tappio, jos ei ole ikään kuin tuloa, mihin se kohdennetaan. Eli voit tehdä sen Anteeksi. yrityksen kautta, jos se kuitenkin tavallaan se apuraha on aina tarkoitettu, eli niin kuin työskentelyapuraha on tarkoitettu elinkustannuksiin, niin sillä ei ole väliä, että sitten se, vaikka se työ tuottaa jotakin, mitä sä sitten myyt Y-tunnuksella, niin sä voit ne kulut apurahakaudenkin aikana sinne Y-tunnukselle kohdentaa. Hanna, ole hyvä. Anteeksi, kuuluuko nyt? Joo, kuuluu. Joo. Joo, kun mä oon kännykällä ja putosin linjoilta, niin multa Voi jäi ei. valitettavasti kuulematta se sun alkuun kommentit siihen, että mä kuulin sen lopun, missä saisi niin laittaa tulot vaikka yrityksen verotukseen, mutta mä oon vaan miettinyt sitä, että kun tässä niin apurahakauden aikanahan on kuitenkin kuluja, että mä ostan tavaraa ja muuta, Joo. että mitä mä teen niillä kuiteilla, että voiko ne laittaa niin sinne ALV-verotukseen, kun mulla on kuitenkin nyt se ALV-velvollisuus olemassa. Vai onko ne pidettävä erillään sieltä ja sitten laitettava niin henkkohtaverotukseen? Ei, kun se sun apuraha on elinkustannuksiin, kun se on työskentelyapuraha, niin jos sä teet siis, teetkö sä elinkeinoverotuksen mukaan niin kuin elinkeinotoimijana sen Y-tunnuksesi verotuksen. Alvit on sitten ihan oma asiansa, ne sä tietenkin vähennät kaikista ostoista, mutta jos sulla on sitten vaikka myyntituloa, niin sitten sä kohdistat joko Y-tunnuksella tai sitten muuna tulon hankkimistoimintana, niin myyntituloon ne kaikki kulusi. Sillä ei oikeastaan väliä, että ootko sä nyt EVL vai TVLn puolella, mutta silloin sä kohdistat sinne. Ja sitten jos sä oot tuloverolain puolella ja sulla on apurahakauden aikana jotakin muuta tuloa, mikä ilmestyy sinne esitäytetylle veroilmoitukselle, vaikka palkkatuloa jostakin pienestä tai työkorvausta tai vaikka tekijänoikeuskorvauksia, niin sitten se kohdentuu niihin se kulu, kun sä sen ilmoitat tuolla muina tulonhankkimiskuluina. Ja sitten taas EVLn puolella, niin jos sulla on siellä myyntituloa, niin kohdennat niihin. Sitten jos se menee tappiolliseksi, niin kirjoitat tappion ja vaadit alijäämähyvitystä tai tappiota kirjattavaksi. Ja sitten semmoisena vuonna, kun sulla tuloja on, niin se siellä pikkuhiljaa vähenee. Että kannattaa siis tehdä se verotus semmoisenakin vuonna, kun ainoa tulo on apuraha. Siis mulla on kirjanpitäjä, joka sitä Joo. hoitaa, ja mä ymmärtääkseni on ainakin siinä elinkeinoverotuksen Joo. piirissä. Mutta tämä on nyt taas tämä yrityskuvio sellainen, että tämä alkoi kesken vuotta, että mä just täytin veroilmoituksen tälle vuodelle, missä oli niin kuin osa vuodesta, että mulla ei ollut sitä yritystä, ja sitten se alkoi sieltä keskeltä. Et ensi vuoden veroilmoituksessa mulla on sitten on jo ollut se yritys ainakin toiminnassa. Joo, mutta kaiken siis semmoisen rahaliikenteen, mikä liittyy sun taiteen tekemiseen, niin sä nyt käsittelet siellä elinkeinoveroilmoituksella, ja apurahan et kohdenna mitään kuluja, koska se on verovapaata, niin ei kannata tuhlata niitä niin kuin kuluja sinne, koska se ei niin kuin mihinkään vaikuta, vaan pelkästään veronalaiseen. Lähinnä se kysymys liittyy just siihen alviin, koska mähän hyötyisin siitä, jos mä saisin kaikkien hankintojen kuluista vähentää ne alvit. Mutta tuleeko siitä sitten ongelma, kun siellä ainakin niissä apurahapykälissä on aina tämä, että et saa siirtää rahoja yrityksen tilille tai mitenkään? Niin, mutta kun työskentelyapuraha ei tule sun yritykselle, vaan se on sun elinkustannuksiin sulle henkilökohtaisena, ja sen takia se tulee sinne niin kuin TVL:n puolelle henkilökohtaiseen verotukseen, mutta se ei estä sua niin kuin tekemästä asioita, jotka sitten kulkeekin sun siellä muussa niin kuin siellä EVL:n kirjanpidossa. Okay. Kun se on puhtaasti elinkustannuksiin se työskentelyapuraha. Eri asia sitten, jos sulla on kohdeapuraha, joka on sulle henkilökohtaisesti myönnetty, niin sitten sä joudut siihen niin kuin osan kustannuksista kohdentamaan siihen. Ja sitten jos siihen liittyy joku isompi projekti, missä sitten ikään kuin kaikki liittyy kaikkeen, niin sitten asia on mutkikkaampi. Mutta niin kuin jos sulla olisi kohdeapurahaa, vaikka näyttelykustannuksia, että näyttelyvuokra ja jotain, niin sitten sä kohdennat ne sinne, mutta kaikki muu kulkee edelleenkin siellä sun Y-tunnuksen elinkeinoveroilmoituksella. Okei, kiitos. Tämä selventi asia. No hyvä. Mainiota, ja tämä oli hieno esimerkki positiivista ongelmasta. Mutta joo, no niin, kiitos tässä kohtaa, ja nyt me menemme pienelle biotauolle ja jatkuu 8,5 minuutin kuluttua. 3:10, pysykää linjalla.
byrokraattisempaan maailmaan, kun siirrytään arvonlisäverokysymysten äärelle. No niin. Arvonlisävero, kun äsken puhuttiin siis tuloveroista, eli silloin kun tulee tuloa, niin verotetaan, mutta aina kun kulutetaan, niin maksetaan myös veroa. Ja arvonlisäverossa ajatuksena on se, että kuluttajat maksaa arvonlisäveroa aina kulutuksen mukaan ja arvonlisäverovelvolliset yritykset, jotka siis harjoittaa elinkeinotoimintaa ja ylittää tietyn liikevaihdon rajan, niin kerää arvonlisäveron sitten omilta asiakkailtaan, eli tuotteiden tai palveluiden kuluttajilta, ja tulouttaa ne sitten valtiolle. Ja meillä on 2 verokantaa, on alennettu verokanta 13,5 ja sitten on yleinen verokanta 25,5 ja aina välillä sitten muutoksia tapahtuu näissä verokannoissa ja näistä desimaaleista ei kyllä oikein kukaan tykkää, mutta näillä mennään nyt toistaiseksi. Ja taideesineiden myynti kuuluu alennettuun verokantaan, mutta sitten taas kaikki taiteilijoiden palvelut kuitenkin kuuluu tuonne 25,5 verokantaan. Eli on siis väliä, mitä taiteilija tekee. Kaikki taiteilijan toiminta ei kuulu alennettuun verokantaan. Katsotaan sitä kohta vähän tarkemmin. Arvonlisäverovelvollisuus syntyy siis, kun liikevaihto ylittää 20 000 euroa. Ei ole siis väliä, että onko valmiiksi Y-tunnusta vai missä muodossa ikään kuin sitä toimintaa harjoittaa, vaan sitten kun 20 ylittyy, niin sitten pitää olla rekisterissä. Ja sinne voi hakeutua myös sitten kesken vuoden, jos huomaa, että raja ylittyy, ja siis pitääkin hakeutua, se on velvollisuus. Siitä, että sitten semmoisessa tilanteessa ei huomaisi hakeutua, niin siitä kyllä sanktioita sitten pamahtaa. Mutta ei siis haittaa, että sen huomaa vasta kesken vuoden. Ei tarvitse olla joulukuun viimeisenä tietoa välttämättä siitä, että vuoden mittaan tilanne tuleekin vasta. Ja arvonlisäverovelvollisuus siis koskee sekä tavaraa, eli fyysistä esineitä, niiden myyntiä, että sitten palveluita. Niin kaikkea, mitä ikinä te vaan voitte myydä, niin koskee arvonlisäverovelvollisuus. Ja sitten tietysti arvonlisäverossa on sama homma kuin muussakin, että sitten kuitenkin te voitte sen maksavanne, niin kun itse ostatte palveluita tai tuotteita niiden teosten valmistamiseen tai esittämistä varten, niin sitten voi vähentää tosiaan ne itse maksamansa arvonlisäverot. Mutta sen takia pitää valita oikeat toimialaluokat, jotta sitten pystyy vähentämään kaiken. Ja verottaja on aika tarkka näistä toimialaluokituksista. Ja nyt sitten kun toimialaluokitukset on muuttunut niin sitten yritys on saatettu tai alvitunnus siirtää ihan päättömään tolliluokkaan ja kannattaa siis viimeistään nyt tarkistaa ne omat tolliluokitukset, että ne on oikein, koska sitten saattaa käydä sellainen tilanne, että verottaja rupeaa vänkäämään siitä, että ei sulla ole oikeutta vähentää tätä tiettyä menoa, koska tämä ei nyt, niin kuin tämä sun toiminta ei ole tällä sun tolliluokan piirissä. Niin kuin sanoin, nyt siirryttiin todella byrokraattisen verolainsäädännön piiriin. Niin, ja myös silloin, kun perustaa yritystä tai tulee arvonlisäverovelvolliseksi ilman yritystä, niin kannattaa katsoa, että valitsee sellaiset toimialaluokitukset, että ne kattaa sitten kaiken toiminnan. Yleensä kuvataiteilijoilla mennään tuonne pääluokka 901, taiteellinen luominen, kuulostaa tosi runolliselta, niin sen alle. Ja sieltä sitten tarkempana toimialaluokkana niin kuin luonnollisesti tuo kuvataiteen luominen, mutta sitten saattaa olla monia ikään kuin sille sukulaisasioita, mitä tehdään, niin sitten otetaan myös muita luokkia mukaan, jotta varmasti kaikki toiminta kuuluu sitten alvivähennysten piiriin. Ja kuvataiteen luomiseen kuuluu siis myös digitaalisen kuvataiteen luominen ja valotaideteosten luominen esimerkiksi. Mutta sitten esimerkiksi valo- ja ääniesitysten suunnittelu ja esittäminen ei sinne niin kuin kuulukaan. Eli jos tekee valo- ja ääni vaikka installaatioita alusta loppuun itse ja esittää niitä jossakin, niin sitten se ei perinteistä
toimialaluokitusta, tai se ei kuulu sinne perinteiseen toimialaluokitukseen. Ja 13.5 siihen alennettuun alviluokkaan kuuluu siis taideesineet. Ja silloin kun myyjänä on tekijä itse tai oikeudenomistaja, ja kyse on siis ensimyynnistä, että kun taideteosesine ensimmäisen kerran vaihtaa omistajaa ja se tapahtuu taiteilijan itsensä toimesta tai välittäjän toimesta, eli sitä ei osteta välissä omaksi jonnekin, niin sitten kuuluu tuohon 13.5. Samoin kuin sitten sinne kuuluu kaikenlaista pääsylippua ja muuta silloin, kun alvivelvollisuus on, eli kulttuuritapahtumista, teatterista ja muusta, mutta sitten kirjat, myös siis digitaaliset kirjat, oli muoto mikä tahansa, niin kuuluu sinne, mutta sitten jos se kirjallinen tuotos on semmoisessa yhteydessä, missä on paljon videosisältöä, musiikkia tai mainoksia, niin sitten ei ehkä sovelletakaan, vaan sitten kuuluukin sinne ylempään, koska sitten katsotaan, että se painottuu enemmän muuhun kuin varsinaisesti kirjallisuuteen. Ja sitten esiintyvillä taiteilijoilla sitten vaan silloin on ylipäänsä alvillinen, kun on erikseen hakeutunut, mutta silloin se on tämä alempi verokanta. Ja sellaiseen julkiseen esiintymiseen se yleensä on siis verovapaata, myös silloin kun taiteilija esimerkiksi käy puhumassa omista teoksistaan, mutta sitten jos sen haluaa alvillisena käsitellä, niin se on sitten alempi verokanta, toisin kuin siis muut tällaiset niin kuin ikään kuin palvelut. Ja vielä kertauksena siis alvi on 0 silloin, kun kyse on alle 20 000 liikevaihdosta, ja silloin kun kyse on esimerkiksi performanssitaiteesta, jos ei itse hakeudu alvin piiriin. Ja sitten huomiona se, että tekijän oikeuskorvaukset ei ylipäänsä kuulu arvonlisäveron piiriin. Ja 13,5 kuuluu taideesineet taiteilijan nimissä taiteilijan lukuun. Ja sitten esimerkiksi taidenäyttelyiden pääsymaksut, mutta sitten mediataide, installaatiot, ja esimerkiksi sitten taidegallerioiden välityspalkkiot ja muun kuin taideesineen myynti, tai siis yleensä kaikki kuuluu 255, jos ei ole niin kuin erikseen ikään kuin poikkeussäännöllä määrätty alempaan. Mutta sitten esimerkiksi taiteilijan on hyvä muistaa, että kun helposti sitä ajattelee, että ikään kuin se oma verokanta on se alennettu, mutta se ei ole teidän henkilökohtainen verokanta, vaan se koskee sitä taideesinettä, niin sitten kun te myytte palvelua, teette vaikka näyttelyä, teille maksetaan näyttelypalkkio, niin se on sitten ylempää verokantaa. Ja samoin, jos te teette tilausteoksen, niin se on ikään kuin palvelua sitten se, että te teette sen asiakkaan tarpeita vastaavan teoksen, että teette vaan ikään kuin, myy tavaraa, niin sitten mennäänkin ylempään verokantaan helposti. Eli kaikki, missä te myytte teidän palvelua, niin kuin ajankäyttöä, niin yleensä kuuluu tuonne ylempään, ja sitten kun pelkästään esine vaihtaa taideesineomistajaa, niin sitten se on alempaa. Mutta sitten se, että mikä on taideesine, niin onkin tosi tällaista niin kuin aika lailla byrokraattista tulkintaa, jossa on niin kuin 2 taikalukua. Yleensä niin kuin lähtökohtana on se, että taideesine on yksittäiskappale, paitsi sit, jos se on esimerkiksi valettava tai tämmöinen niin kuin jollain tapaa sarjana valmistettava, niin sitten 8 on maaginen luku, johon asti se on sitten taidetta, mutta jos teet 9 valosta veistoksesta, niin se ei enää olekaan. Ja valokuvan kohdalla maaginen luku on 30. Mutta katsotaan vielä vähän tarkemmin näitä eri taideesineitä eri nimikkeissä. Perinteinen, taulut ja alkuperäiskaiverrukset. Huomaatte ehkä, että verottaja on melkoisen konservatiivinen taidekäsityksessään, että taulut, kollaasit ja muut tämmöiset, että itse tehdään omin käsin, niin sitten ne on niin kuin taideesineitä.
Ja sitten tosiaan tällaiset niin kuin grafiikan vedokset tai just niin kuin veistokset, mutta tiettyyn kappalemäärään asti. Mutta sitten että vaikka olisi kuinka taitavaa ja hienoa, niin rakennussuunnitelmat tai piirustukset tai tekniset suunnitelmat ja muut, niin ne ei ole taideesineitä, eikä semmoiset, mitkä ovat jotenkin kaupallisia tai tämmöisiä topografisia teoksia, niin ne ei ole taideesineitä. Ja samoin, että vaikka koristelee jotakin käyttöesineitä niin kuin taiteellisesti, niin ne ei siitä muutu taideesineiksi. Tai esimerkiksi vaikka teatterikulissit ei ole taideesineitä, vaan taideesine on aina itsenäinen niin kuin taiteeksi tarkoitettu esine, joka on taiteilijan mielellään omakätisesti valmistelema alkuperäisteos. Tai, no tässä on nyt sitten nämä veistokset, enintään 8 kappaleena, jos ne tehdään taiteilijan valvonnassa jollakin tämmöisellä toistettavalla menetelmällä. Joo. Tai voi olla myös, että oikeuden omistaja valvoo taiteilijan suunnitelmien mukaan tehtävää vaikka niin kuin valutyötä, niin sitten se 8 saattaa tulla kyseeseen, mutta pitää kuitenkin olla kyse alkuperäisteoksesta. Ja sitten myös kuvakudokset ja seinävaat, niin ne on myös taidetta verottajan mielestä ja taideesineitä. Silloin kun taiteilija itse tekee tai se tehdään taiteilijan valvonnassa, taiteilijan alkuperäissuunnitelman mukaisesti, ei siis voi olla mitään variaatioita. Ja tässäkin sitten, että jos ne tehdään vaikka taiteilijan valvonnassa vähän teollisemmalla menetelmällä, niin 8 on vielä taideesinettä, mutta 9 jos tekee, niin sitten se taika siitä tyhjenee ja ne ei enää ole taideesineitä. Joo, mutta muistakaa aina 8, paitsi valokuvan kohdalla 30. Eli silloin kun tai itse ottaa ja vedostaa tai hänen valvonnassaan vedostetaan ja hän signeeraa ja numeroi valokuvat, niin sitten ne käsitellään tässä samassa taideesineiden kanssa. Sillä ei ole väliä, että minkä kokoisia ne on ja sillä ei ole verottajalle väliä, että minkälaisia ne on että verottaja ei ota tässä kohti kantaa itse niin kuin taiteen laatuun tai tasoon tai taiteellisuuteen, mutta siellä on aina se vaatimus siitä alkuperäisyydestä kuitenkin olemassa. Mutta ratkaisevaa ei siis ole tällainen niin kuin taiteellisen luonteen arviointi, vaan ja kappalemäärä ja se, että se on taiteilijan itsensä ottama ja jos joku muu vedostaa, niin taiteilijan valvonnassa. Ja sitten, että se on signeerattu ja numeroitu. Tätä on myös oikeuskäytännössä päästy käsittelemään ja linja on siellä vahvistettu. Ja linjattu nimenomaan, että verottaja ei arvioi sitä laatua, vaan tämä on hyvin matemaattista toimintaa, että ne tunnusmerkit täyttyy. Ja tosiaan siis kaikessa taideesineissä pääsääntö se, että taiteilija itse tai taiteilijan valvonnassa. Ja että taideesine ei ole mitään yleistä kauppatavaraa, vaan se on tällaista niin kuin uniikkia käyttötarkoitusta mailla olevaa tavaraa. Ja että taideesineen valmistus tapahtuu yleensä yksittäiskappaleena, paitsi sitten joissain tilanteissa se 8 ja valokuvan kohdalla 30 on raja. Ja sitten rajanvetotilanteessa sieltä verottajan niin kuin ohjeesta esimerkiksi löytyy tämmöinen rajanveto, että jos taiteilija käsin maalaa uniikkiteoksia posliinisille laatoille tai laattakokonaisuuksille, niin se on taidetta, mutta jos se maalaakin lautaselle, jota voi käyttää käyttötarkoitukseensa, niin sitten se ei ole taideesine. Ja sitten se kuuluu ylempään verokantaan. Ja verottajalta löytyy jonkun verran semmoista niin kuin tapausesimerkkejä ja muita, että miten sitä rajaa vedetään, mutta se kappalemäärä on se olennainen ja se, että ne ei ole käyttöesineitä. Ja tosiaan arvonlisäverolain 79 pykälä
9c-pykälä on tosiaan varsin konservatiivinen. Siellä se käsitys taiteesta on sellainen, että taideesine on fyysinen kappale. Ja sen takia digitaalinen, ja mulla on näköjään kirjoitusvirheitä siellä, mutta että digitaalinen taide kuuluu aina 25,5% verokantaan. Koska se ei ole jotakin, mitä voi käsitellä ja purra, eikä se ole fyysinen kappale, niin miten se kuuluu ylempään verokantaan. Jonne kuuluu siis kaikki muu kuin taideesineeksi määritelty taide. Eli semmoinen hyvin jyrkästi kaikki se, mikä ei tuohon äskeiseen aika tuommoiseen perinteikkään taiteen kuvauksen sisään mene, niin se sitten kuuluu 255. Oli esityspaikka mikä tahansa ja oli taiteilijan status mikä tahansa. Ja sitten tosiaan kaikki palvelut, koski ne sitten fyysistä maailmaa tai digitaalista maailmaa, mutta kun ne taiteilijana tehdään, niin silloin se kuuluu sinne ylempään verokantaan. Ja sitten vähän siitä laskutuksesta se pikkusen tavallaan liippaa yksiä, mutta myös sitten muuta lainsäädäntöä. Toivottavasti mä en juossut ihan hirveätä vauhtia noita alviasioita, mutta että saitte käsityksen siitä, että milloin kuuluu ylempään ja milloin alempaan ja sen, että kaikesta kulutuksesta aina sitä arvonlisäveroa maksetaan. Ja tosiaan sitten, että kun sitä maksetaan, niin sitten niistä omista sen teoksen tai palvelun synnyttämiseen lukeutuvista kuluista, niin niistä saa sitten omista maksamistaan kuluista sen arvonlisäveron vähentää siellä arvonlisäverovähennyksenä. Ja että se velvollisuus tulee vasta 20 täyttyessä täyteen ja siihen ei tarvitse aivan hirveästi ennakolta varautua, mutta silloin kun tietää, että näin pääsee käymään, niin on velvollisuus ryhtyä toimiin. Ja kannattaa tosiaan sitten heti herätä, koska semmoinen tilanne, että onkin ollut alvivelvollinen vaikka puoli vuotta ja on syntynyt paljon tuloa ja ei ole itse huomannut sitä alvia juoksuttaa sitten asiakkaalle, niin se jää sitten omaan piikkiin. Ja tosiaan verottaja aika armotta langettaa niitä veroseuraamuksia siitä, että on jättänyt asiat hoitamatta. Mutta laskutuksesta muutama sana, koska tässä aina välillä tapahtuu semmoista hämminkiä. Eli taideteoksia voi myydä aivan hyvin ilman Y-tunnusta ja laskujen kirjoittamista. Se on tavarakauppaa, siinä tavara vaihtaa omistajaa ja tavarasta vastineeksi saa rahaa. Ne on velvollisuus ilmoittaa verottajalle, mutta se ei mitään niin kuin laskuliikennettä sinänsä edellytä. Mutta silloin kun tehdään palvelua, eli esimerkiksi tilaustyötä, niin kuin muotokuvaa tai julkista taidetta tai muuta sellaista niin kuin täsmätilattua taiteilijalta, niin sitten tarvitaan keinoa laskuttaa. Eli sitten tulee ajankohtaiseksi se harkinta, että millä tavalla laskuttaa, ja siihen tietysti liittyy kaikki tämä verolainsäädäntö ja niin kuin vaikka pysyä tuloverolain puolella, ja sitten se, että haluaako ottaa elinkeinoverotuksen byrokratian haltuunsa, ja onko varaa kirjanpitäjää, ja onko satunnaishommasta, kannattaako se. Siinä vielä muistutuksena, että tietysti aina kun laskua kirjoitatte tai myytte, niin sitten pitää ilmoittaa hinta alveineen, tai sitten jos alvikanta on 0, niin ilmoittaa se. Ja muutenkin laskee sinne kaikki kulut mukaan, että siitä jotakin käteenkin jäisi. Ja kannattaa huomata myös sitten se, että tietysti voi sopimusvaiheessa ilmoittaa hinnan, just hinta plus alvi. Silloinhan alvi, jos sen jättää ikään kuin auki, että mikä on se alvikanta, niin se voi olla myös 0 tai se voi olla 25,5. Mutta että aina kun te ilmoitatte jollekin hinnan ja asiakas sen hyväksyy, niin silloin on syntynyt sopimus, vaikka sitä ei olisi millään tapaa allekirjoitettu, ja silloin te ette voi enää ikään kuin muuttaa sitä, että jos te olette vaikka sähköpostilla sopinut. Niin sitten joissain tilanteissa kannattaa käyttää semmoista kirjausta, että vaikka 3 000 €
plus arvonlisävero, niin sitten jos te vaikka tuuttekin vuoden mittaan arvonlisäverovelvollisiksi, niin teillä on mahdollisuus se sinne sitten lisätä. Sellainen huomio ja tosiaan sit alvien määrää, jos tuskailee, että miten se nyt laskettiin, niin sitten Verohallinnolta löytyy oikein oiva alvilaskuri, jolla ei voi mennä mynkään. Mutta niistä laskuttavisen tavoista vielä. No Y-tunnus on se tavallaan niin kuin ilmeinen, että otatte toiminimen. Yleensä taiteilijat perustaa toiminimen eikä vaikka kommandiittiyhtiö tai osakeyhtiö tai jotakin sellaista, koska yleensä se on niin kuin tämmöistä palkansaajan rinnastettavaa toiminimiyrittäjyyttä, mitä tehdään aika yksin. Mutta sitten jos on joku kollektiivi, niin sitten kannattaa harkita osuuskuntaa tai yhtiömuotoa, mutta tarkkaan myös harkita, että mitä seurauksia sillä on. Mutta silloin kun siis ottaa itse Y-tunnuksen, hoitaa rekisteröinnin, niin sitten on mahdollista laskuttaa itse tilaustyöt ja työsuoritteet, mutta pitää huolehtia siitä, että tekee veroilmoitukset ja jos alviraja täyttyy, niin tekee ne myös alvi-ilmoitukset sitten ajallaan. Ja huomioi sitten se, että Y-tunnus ei tosiaan tarkoita sitä, että automaattisesti pitää siirtyä elinkeinoverotukseen, vaan voi edelleenkin pysyä kyllä TVL:n puolella. Mutta sitten kun on Y-tunnus, tosin YL-raja pitää huomioida, vaikka ei Y-tunnusta olisikaan, että Y-tunnuksetonkin voi ajautua tilanteeseen, jossa on velvollinen ottamaan YL-vakuutuksen. Mutta että muistakaa ne rajat, kun tuloja hankitte. Mutta Y-tunnus on toki niin kuin tavallaan halpa tapa laskuttaa, koska kukaan ei sitten niin kuin ota palvelumaksuja välistä, että ei tule provisiota tai hallinnointikuluja, mutta silloin te toki itse teette sen työn myös. Ja teidän pitää sitten kuitenkin, teitte millä tahansa tavalla, niin kannattaa pitää huolta eläkkeen kertymisestä ja muista, mutta Y-tunnus siis sopii niille, keille tulot muodostuu pääasiallisesti omasta taiteellisesta työstä ja esimerkiksi tilaustöistä, että joutuu niin kuin laskuttamaan, niin sitten kannattaa olla Y-tunnus, vaikka ei esimerkiksi alviraja tai Y-tunnuksen raja tai toi YEL-vakuutuksen raja ylitys, tai sitten semmoiselle sivutoimiselle taiteilijalle, jolla on säännölliset palkkatulot ja Y-tunnuksen niin kuin tuomat hallinnolliset velvoitteet ei ihan kauheasti ahdista. Mutta jos on vähän sellainen, että jotenkin se niin kuin, kirjanpidon tekeminen ja laskujen lähettäminen tuntuu ylivoimaisen haastavalta ja rasittavalta, niin sitten kannattaa miettiä myös muita tapoja. Ja esimerkiksi sitten työosuuskunta mahdollistaa kyllä semmoisen hallinnollisen työn ulkoistamisen, mutta samalla myös siis yrittäjästatuksen välttämisen, minkä joku saattaa haluta huomioida esimerkiksi työttömyysturvan suhteen. Ja silloin kannattaa katsoa, että liittyy yli 7 osakkaan osuuskuntaan, joka sitten markkinoi ja sopii työstä ja laskuttaa ja maksaa sitten sulle tekijänä palkkaa tai palkkiota. Mutta Y-tunnus on aivan kelpo tapa myös vetää toimintaa, kun vaan sitten huomaa reagoida verottajan kirjeisiin ajoissa ja hoitaa sen laskutuksen asiallisesti ja ilmoitukset ajallaan. Laskutuspalvelut on hyvä vaihtoehto silloin, jos on ihan satunnaiskeikasta esimerkiksi kyse, eikä halua ryhtyä itse yrittäjäksi, eikä halua liittyä nyt osuuskuntaan, koska siihen sitten saattaa liittyä joku tämmöinen osuusmaksu. Yleensä laskutuspalvelun saa helpolla käyttöön. Silloin ei tule omaa Y-tunnusta. Silloin välttää vähän sitä byrokratiaa. Voi vaan ikään kuin antaa toimeksiannon laskuttaa, mutta silloin sitten myös niin kuin mennään sen laskuttajan alvin mukaan, että vaikka toisitte itse alvivapaita, niin kun se laskuttaja on sitten se laskutusosuuskunta, niin sitten alvi saattaakin olla 255. Eli kannattaa sitten miettiä, että mitä siitä käteen jää, jos laskutusosuuskunnan kautta laskuttaa tai tämmöisen laskutuspalvelun kautta, mutta että silloin, jos satunnaisesti tekee jotain ja tuntuu hirveän työläältä perustaa oma Y-tunnus ja ottaa sitten vastuu siitä, että tekee ilmoitukset ajallaan, niin mielenrauhan takia on ihan ok laskutuspalvelun kautta asia hoitaa.
Ja sitten vielä osuuskunnasta, niin sitten osuuskunnan kautta voi toki myös niin kuin ikään kuin palkantaa tuloja ja kerryttää sitten myös vaikka niin kuin työeläkettä. Ja toki siis tämmöinen niin kuin hyvin itsenäisesti suoritettu työ ei välttämättä työsuhteeksi oikeasti muutu, vaikka siitä maksetaan palkkaa, mutta jos maksaa eläkemaksut, niin eläkettä toki kertyy, mutta sitten semmoisessa niin kuin, työoikeudellisessa kiistassa tai työttömyysturvan suhteen, jos aidosti ei työsuhteen tunnusmerkit täyty, niin ei se siitä työsuhteeksi muutu. Mutta sitä kannattaa harkita. Varsinkin sitten, jos myös esimerkiksi oman työn markkinointi tuntuu ahdistavalta, niin se, että osuuskunta hoitaa sitä markkinointia ja hoitaa sopimusta sun puolesta, niin voi olla myös hyvin vapauttavaa suhteessa sit siihen, että on oma Y-tunnus. Ja kannattaa sitten katsoa, että minkälaiseen osuuskuntaan haluaa muuttua. Mutta sitten toki aina, kun on kyse vaikka siitä tilaustyön tekemisestä, niin voi aina neuvotella tilaajan kanssa, että onko mahdollisuutta saada se työkorvauksena tai palkkana, mutta tässäkin siis kannattaa huomioida, että siinä missä työnantaja ei saa naamioida yritystoiminnaksi selkeästi työsuhteista työtä, niin homma toimii myös samoin päin, että selkeästi itsenäisesti ilman työnantajan direktio-oikeutta tehty työ niin ei muutu oikeasti palkkatyöksi sillä, että korvaus maksetaan palkkana. Mutta aina kannattaa kysyä myös sitä vaihtoehtoa, että voitaisiko tämä maksaa mulle työkorvauksena, että mulla ei ole omaa Y-tunnusta ja en haluaisi tätä yhtä 100 euron keikkaa varten sitä perustaa. Mutta sitten pitää muistaa, että jos tilaajana on julkinen taho, niin sitten kysymykseen tulee se, että he haluaa, että laskutetaan ja että on vielä Y-tunnus, jotta YEL-vakuutus, jotta he voi varmistaa, että kun velvoitteet hoidetaan ja työstä kertyy asiallisesti eläkettä ja muuta. Että sitten jos saa ison julkisen taiteen keikan, niin sitten kyllä voi olla ajankohtaista se Y-tunnus ottaa haltuun, jollei sitten osuuskunnan kautta pysty sitä pyöräyttämään. Mutta siinä oli mun slaidit ja nyt olisi sitten taas aikaa kysymyksille.